Terve! Vähän kipeätä ollut, niin pelasin sitten takas tätä Sly 2 ja muuten vaan huomasin tämmösen pikkusen jännän jutun, että tuo karhu jotenkin lagaa tuossa junaraiteen reunalla. Ja sit siinä oli joku hemmetin vartija käsi vieressä, niin tää nyt on tämmönen vähän vaikeeta. Katso nyt. Siinä se lakailee. Siinä se on. Ei kunnollakaan. Kun ei taidot riitä. Nyt se kuolee. Semmonen oli se. Kamera oli koko ajan ollut tommosessa viperinen. No, ei siinä mitään. Toivottavasti sitten en edes näitte, koska en katsonut ollenkaan kameraa. No. Se oli sitten siinä. Pitää muuten käydä katsomassa Karmelta, jos jaksatte vielä katsoa hetken. Iskä huutelee kaikkea sekoa alhaalla. Joo, kyllä, minulla on yläkerta. Ei tarvitse kysyä. Ja jos sitä haluatte kysyä, niin totta kai, kyllä, minä olen tyttö, en mikään hemmetin poika. Siellä se Karmelta lakailee. Lagaakin vähän eikä pääse, kun ei taidot riitä. Jes, no niin, menen tänne kiusaamaan Karmelta, niin te voitte jatkaa niitä hommia ne siellä ruudun takana. Mä tarvitsisin varmaan nukkumista, kun mä oon hereillä ja kello on jotain sienimuusia. En osaa sanoa. No, siinä oli sitten tämä pikkuinen juttu. Jos jaksoitte katsoa, vai oletteko niin tylsistyneet? No, joka tapauksessa joo, niin moi.